No niin, en tunne kovin hyvin teistä montakaan, tai voisiko silloin teillä tavattiin joidenkin kanssa, mutta eihän siinä sillä tavalla olla tutustumaan päästy. Ja en niin ollen tiedä, mitkä aiheet teitä kiinnostavat. Niinpä ajattelin, että kun puhun mitä sattuu, niin ehkä jotain osuu kohdalleen silloin. Meistä jokaisen elämästä varmaan löytyy asioista, joista toiset, jos tietäisivät, saisivat aihetta epäillä, olemmeko ihan normaali. Eräälle miehelle kyläläiset nauroivat ja pitivät häntä pöhkönä, kun hän käveli kylällä pitäen koko ajan peiliä edessään. Niinpä he sitten kysyivät, että miksi se mies tekee sillä tavalla. Niin hän vastasi, vartioin vihollistani. Olisi ihanteellista, jos mekin tekisimme niin, ja se peili meille olisi Jumalan sana. Kohtaamme paljon odotuksia ja vaatimuksia, millainen, miten ja mitä meidän pitäisi olla, niin sitten stressaannumme omista ja ehkä toistenkin asettamista vaatimuksista. Ennen joulua Ylen aamuhartaudessa kuulin mielenkiintoisen lauseen. Siinä oli puhetta siitä paineesta, mitä joulun valmistaminen ja jouluaika antavat. Ja mieleeni jäi siitä naseva lause. Tämä sanoi, että Jeesus tuli ihmiseksi, tule sinäkin. Ihmisenä oleminen merkitsee sitä, että kaikki ei ole täydellistä. Eli kun olen vähän pöhkö, niin se merkitsee sitä, että olen aito ihminen. Maailman tilanne, sodat ja muut onnettomuudet pitävät huolen siitä, että ahdistus ja pelot voivat mielissämme saada vallan. Eivätkä pelon aiheet tule vain ulkoapäin, vaan niiden lisäksi sisäiset kiusat ja ne voivat tehdä elämästä melkoisen taistelukentän. Miten ihminen voi tästä selviytyä? Yksinkertaisesti siten, että muistutamme itseämme aina uudelleen siitä, että minä, olen ihminen. Ja kaikkina aikoina ja kaikenlaisissa olosuhteissa Jumala on Jumala. Tämän sanaparin opin painamaan syvälle sisimpääni silloin, kun pohdin, jäänkö sota-ajaksi Jugoslaviaan silloin, kun sitten Kroatia siitä erosi. 5 vuotta se sotainen kausi kesti. Ja tietysti saimme lähetysjärjestöstä ja sukulaisista, että mitä te siellä vielä olette, milloin tahansa voi poistua. Ja kävin sitten oman kamppailuni asiassa. Ja yksi kysymys itselleni oli, että menettääkö Jumala jollakin tavalla hallintavaltaansa sodan aikana. Ja vastaus siihen oli se, että jos Jumala on tarkoittanut, että minä kuolen, niin meninpä minne tahansa, en voi sitä paeta. Ja joutuvathan nämäkin ihmiset jäämään tänne. Ja niinpä sodan aikana en pelännyt kertaakaan, vaikka sota ei käyty vain rintamilla, vaan naapurit toisiansa vastaan ja salaampujia oli ja metsissä piileskelijöitä ja kaikenlaista. Niin yhden ainoan kerran pelkäsin koko niiden 5 vuoden aikana, se oli se, kun saatoin sieltä pakolaisia Itävallan puolelle, niin pelkäsin, että en pääse takaisin. Ja se aika oli, sanoisin, elämäni merkityksellisintä aikaa. Ei niin, että toivoisin, että sota on
vaan sen takia, että silloin olosuhteiden vuoksi sain laittaa itteni likoon avustamisessa niin paljon kuin vain voimia riitti ja yli senkin. Ja sitten toinen asia, kirkot täyttyivät. Ketkään ihminen ei voinut antaa toisellensa minkäänlaista turvaa, oli turvattava Jumalaa. No niin, Jumala on Jumala. Ja tämän ymmärtämisessä meitä auttaa myös tämä Jumalan sanan peili. Sellaisen, joka pelkää Jumalaa, ei tarvitse pelätä mitään ulkopuolelta tulevaa. Psalmin 27 kirjoittaja on täynnä uskon rohkeutta. Vaikka sotajoukko saartaisi minut, sydämeni ei pelkäisi. Vaikka minua vastaan nousisi sota, ei minulla olisi mitään hätää. Psalmin kirjoittaja ymmärsi, että taivaan joukot ovat suuremmat kuin hänen vastustajiensa joukot. Ja sitten kun vielä Jumala ei unohda varpusparvestakaan yhtäkään eikä penikoita siellä pöydän alla. Hänen puolensa saa aina kääntyä, sillä hän itse kehottaa, etsikää minun kasvojani. Meillä ei ole siis ainoastaan lupa, vaan käsky etsiä Herran kasvoja. Se on hänen läsnäoloaan ja apuaan niin hyvinä kuin vaikeina aikoina. Ja Jumala on yhä se sama Jumala, joka sanoi kansalleen, palatkaa takaisin te luopuneet lapset, minä otan teidät jälleen omikseni. Minä kokoan teidät kaikki, vaikka teitä olisi 1 tai 2 joka kansan keskellä. Minä kokoan haen sieltäkin. Ja huomasitteko luopuneetkin. Hosean kirjassa myös sanotaan, että Herralta saa orpokin osakseen rakkautta. Missä mielessä lienemmekin orpoja, niin Jumala rakastaa meitä. Näin hän vakuuttaa, minä rakastan teitä omasta tahdostani. Ajatelkaa ei siis siksi, mitä me olemme ja miten olemme onnistuneet, vaan ihan vain omasta tahdostaan. Ja lupaa vielä, minä pidän sinusta huolen. Jeesuskin kutsuu. No niin, israelilaiset vastasivat tähän Herran kutsuun, että Herra, me tulemme luoksesi, sillä sinä olet Jumalamme. Ja Jeesuskin kutsuu, tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, tekin saatte tulla. Siis sellaiset kuin me enimmäkseen olemme. Minä annan teille levon. Jeesus ei siis lisää meille taakkaa, vaan hän kantaa sitä meidän kanssamme. Esteitä kohdatessamme hän johdattaa meidät sisälle, läpi, ulos ja ylitse esteitteen. Sisälle Jumalan valtakuntaan, jonne Jeesus on ovi. Läpi meren niin kuin israelilaiset Egyptistä lähtiessä. Ja sitten ulos leijonien luolasta niin kuin Danielin tai jopa tulisesta pätsistä niin kuin hänen ystävänsä. Ja ylitse myrskyävän meren niin kuin opetuslapsensa. Tosin, ja olette sen kokeneet, varmasti hänen apuaan joutuu joskus odottamaan. Psalmin kirjoittaja, joka urheasti sanoi, vaikka minua vastaan nousisi sota, ei minulla olisi mitään hätää jatkaa. Yhtä minä pyydän Herralta. Yhtä ainoaa minä toivon, että saisin asua Herran temppelissä kaikki elämäni päivät. Saisin katsella Herran ihanuutta hänen pyhäkössään ja odottaa, että hän vastaa minulle. Siis yhtä minä pyydän. Jumalan läheisyyttä.
ja yhtä ainoa toivoa. Eikä toivo ole tunne niin kuin on suru tai ilo tai näin, vaan toivo on teko, toiminta. Ja kristitylle toivon teko on pysytellä Jumalan läheisyydessä kaikki elämänsä päivät. Se toteutuu sanan äärellä olemisessa, uskovien yhteydessä ja rukouksessa. Nämä ovat toivon tekoja. Tuntiessamme epävarmuutta tulevaisuudestamme, sitähän on nyt paljon uutisia kuunnellessa tulee esille ja mitä kaikkea elämään sitten mahtuukaan. Voimme oppia paljon siitä, mitä Jeesus piti tärkeänä juuri ennen omia kärsimyksiään ja kuolemansa. Sitä kun opetuslapset edessä oli aika, jolloin he joutuivat vainotuiksi, pilkatuiksi, surmatuiksi. Ja muutaman 10 vuoden päästä Jerusalemin oli tuhoutumassa. Tilanne siis muistutti aika lailla meidän aikaamme. Otan joitakin esimerkkejä Jeesuksen rukouksista noiden tapahtumien lähestyessä. Ensimmäiseksi Jeesus rukoili opetuslapstensa puolesta, että Jumala varjelisi heidät pahasta. Siellä se on ylimmäispapillisessa rukouksessa. Hyvän ja pahan taistelua, kun ei käydä vain meidän ulkopuolellamme, vaan ennen muuta meissä itsessämme. Siksi Jumalan sanan peili on meille välttämätön. Siitä näemme, miten rakkaita olemme Jumalalle ja sen, miten helposti myös paha saa meidät valtaansa. Pietarikin kielsi ensin Jeesuksen, mutta se ei yllättänyt Jeesusta. Tämä on minusta upea asia. Mitä merkitsivätkään Pietarille lankemuksen jälkeen Jeesuksen sanomat sanat, minä olen rukoillut puolestasi. Ja mitä Jeesus rukoili? Mikä oli niin tärkeä asia? Minä olen rukoillut puolestasi, ettei uskosi sammuisi. Se oli tärkeää Jeesuksen mielestä, kun Pietarilla oli vaikea aika edessä. Ja kun olet palannut takaisin, vahvista veljeäsi, hän ei edes menettänyt tehtävänsä, vaan sai lisää tehtävää sen jälkeen. Omiensa puolesta rukoillessa siis Jeesukselle on tärkeintä, ettei heidän uskonsa sammuisi. Se ei välttämättä tapahdu kieltämisenä, mutta vaarana voi olla suhteen kylmeneminen tai liika itsevarmuus. Aito rehellinen epäily oman uskon tilasta ei ole uskon heikkoutta, vaan merkki valvomisesta. Vanha sanonta kuuluu, että elävä usko epäilee, kuollut usko kerskaa. Daavidkaan ei luottanut itseensä, vaan pyysi, tutki minut Jumala, katso sydämeeni. Koettele minua, katso ajatuksiini. Elävä usko ei ole jähmettynyttä kerskaavaa uskoa, vaan se on valvovaa ja kyselevää uskoa. Siinä tarvitaan tätä peiliä, Jumalan sanan peiliä. Jeesuksen sanat siis Pietarille, kun palajat tulevat näin myös tarpeelliseksi meille. Ainakin minulle ne ovat. Ja siksi tästä usein puhunkin. Ystävä, vaikka olisit kylmennyt uskossasi ja millä tavalla tahansa langennut, se ei yllätä Jeesusta. Hän tietää, että niin voi käydä. Ja siksi on olemassa, ja nyt
sanon erittäin rakkaat, tärkeät sanat. Siksi on olemassa palaamisen armo. Sitten toinen asia, mitä Jeesus rukoili. Hän rukoili vihamiestensä puolesta. Ihan siinä lopussa. Vielä ristillä hän pyysi, Isä, anna heille anteeksi. Ja myös Stefanoksen ensimmäisen marttyyrin viimeiset sanat ennen kivittämistä olivat, Herra, älä vaadi heitä tilille tästä synnistä. He eivät siis pyytäneet Jumalalta kostoa kiduttajilleen, vaan anteeksiantoa. Voi, että tässäkin pitäisi pysähtyä. Kiduttajilleen ei kostoa, vaan anteeksiantoa. Kristuksen valtakunnassa kostaminen ei ole voitto, vaan voitto on koston halun voittaminen. Ja taistelussa omaa pahuutta vastaan asennamme on Jumalan rakkaus. Ja taistelussa toisten pahuutta vastaan meidän tulee käyttää Jumalalta saatua rakkautta. Kun arvostetaan hyvää, puhutaan hyvää, tehdään hyvää, niin pahuuden vetovoima heikkenee ja hyvyys voittaa. Kun rukoilemme meille vaikeiden ihmissuhteiden puolesta, niin ne helpottuvat parhaiten siten, että annamme Jumalan muuttaa meitä. Siitä se lähtee. Ja jos ihan oikeasti joskus koemme, että kyllä se pitää kostaa, niin jollekin, niin tehdään sekin hyvyydellä. Se on parasta molemmille osapuolille ja kaikkein eniten meille itsellemme. Se on hyväksi. Kun rukoilemme nytkin meidän maassamme ja maailmassa meneillä olevien järkyttävien asioiden puolesta, niin syylliset tarvitsevat rukousta yhtä paljon kuin syyttömätkin ja uhrit. Saamme tehdä se ihan huoletta, sillä Jumala ei näihin rukouksiin vastaa ketään vahingoittavalla tavalla. Ei tarvitse pelätä rukoilla syyllistenkään puolesta. Sitten seuraava asia. Jeesus rukoili helpotusta omaan ahdistuksensa. Näin hän sanoi Getsemanessa. Isä, jos tahdot, niin ota tämä malja minulta pois, mutta älköön toteutuko minun tahtoni, vaan sinun. Meillä on siis lupa rukoilla apua ja helpotusta ahdistukseen ja kipuun. Mutta Jumalan tahto tulee asettaa etusijalle. Voihan olla, että mielemme tekee joskus päättää rukouksemme niin kuin eräs poika, kun hänellä oli suunnitelma, että seuraavana päivänä lähtevät ongelle, jos on hyvä sää. Ja poika oli innoissa ja iltarukouksessa sitten, niin hän päätti rukouksensa, sanoi, että tapahtukoon meidän tahtomme. Ja saahan toiveensa Jumalalle sanoa, mutta samalla on tarpeen opetella tyytymään Jumalan tahtoon. Kerran kysyttiin lapsilta, miksi Stefanos nosti katsensa taivasta kohti kuolemaa uhatessa häntä. Ja siihen joku lapsista vastasi, että Stefanos tiesi, että taivaasta ei heitetä kivillä. Olkoon ympärillämme millaisia kipuja ja kivittäjiä tahansa. Taivaasta vastataan aina rakkaudella ja meidän parhaaksemme. Sinnehän on se tuttu puhelinnumerokin, satutteko muistamaan? Se on 5015, eli psalmi 50:15. Huuda minua avuksi hädän päivänä. Minä pelastan sinut ja sinä kunnioitat minua. Me kuulemme
uutisia luonnon katastrofeista, mutta on hyvä muistaa, että ihmiset ovat itse aiheuttaneet 99% kaikesta kärsimyksestä maailmassa itselleen ja toisilleen. Kun ihmiset seisovat jonossa Auschwitzin kaasukammioihin, niin television studion joku soitti ja kysyi, missä Jumala oli. Ja hän sai vastauksen. Hän seisoi odottavien ihmisten joukossa ja itki. Niin hän itki Lasaruksen haudallakin ja tekee sen sinunkin surussasi. Hän on vierellä, myötätuntoisena, osaottavana. Maailma säästyisi monista ahdistuksista, jos Jeesus pääsisi vaikuttamaan tilanteisiin. Mutta kun Suomessakin voimme ulkona olevista kylteistä nähdä enitä kieltoja, että pääsy kielletty koirilta, ja iltapäivälehdissä ja uutisissa, että pääsy kielletty Jeesukselta. Minun kokemukseni mukaan Jeesus ja koirat rauhoittavat ja helpottavat eniten pahaa oloa. No jos vähän enemmän ajattelen, niin kai luettelosta tulisi sitten pidempi. Siinä olisi esimerkiksi ystävät ja luonto ja monia muita asioita. Kun iskut, haavat ja tappiot aiheuttavat pelkoa ja tuskaa, ja kun ulkonainenkin tilanne on epävakaa, niin itse sääliin ei pidä sortua, vaan sanotaan silloin, jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Jeesuksen elämässä, kärsimyksessä ja kuolemassa Jumala tuli kaikkein lähimmäksi ihmisen elämäntilanteita. Hän asettuu yhä ihmisen puolelle ja niin alhaalla olevaa ihmistä ei ole, jonka ei kannattaisi ja jonka puolesta ei kannattaisi rukoilla. Sillä hän lukee kurjienkin haavat ja kyyneleet. Sinunkin. Ja sitten vielä 4. asia, en muista olisiko enemmän vielä. 4. asia, Jeesus rukoili kristittyjen yhteyden puolesta. Nämä kaikki ovat siis ihan Jeesuksen loppuajan rukouksista. Ensimmäisestä kristitystä sanotaan, katsokaa kuinka he rakastavat toisiaan. Nyt voitaisiin monin paikoin sanoa, että katsokaa kuinka he ovat toisiaan vastaan tai pitäisikö jopa sanoa kuinka he vieroksuvat tai jopa vihaavat toisiaan. Jumalan sanan peilistä onnistutaan näkemään omien kasvojen sijasta jonkun mielestämme pahan perheen jäsenen tai naapurin tai kirkon työntekijät tai poliitikon kasvot. Ja näemme heissä sellaista, mitä meidän itse asiassa pitäisi huomata itsessämme. Teologi Martin Buber antaa hyvän ohjeen yhteyden saamiseen ja ylläpitämiseen. Hän sanoi näin. Kristityillä on keskus, jonka ympärille he kokoontuvat. Niin heidän välilleen syntyy yhteys. Mitä lähempänä Kristusta olemme, sen paremmin yhteys toteutuu. Rukous ei poista eroja väliltämme, mutta vahvistaa toivoa, luottamusta ja vilpitöntä halua etsiä yhteyttä. Näin Buber. Tällainen yhteys voi toteutua meidänkin keskellämme, kun pysyttelemme lähellä keskusta, lähellä Kristusta. Jo 2 ensimmäistä voittoa ristillä olivat keskenään hyvin erilaiset. Oli rikollinen, joka pyysi Jeesus muista minua, ja oli
sadan päällikkö, joka totesi, totisesti tämä mies oli viaton. Sanojat olivat erilaiset, mutta niiden kohteena oli sama ristillä riippuva Jeesus. Epävarmuuden keskellä ja pelkojen aikoina rukous on parasta terapiaa. Ehdottomasti. Sen muistamme, että olemme pyhän Jumalan edessä, saa meidät ehkä hätääntymään oman kelvottomuutemme ja syntisyytemme tähden. Kuitenkin, vaikka rukoillessamme tässä näyttää tahraiselta, saastaiselta kaikki oma hurskaus, niin Kristuksesta loistaa vastaan ainoastaan Isän suuri rakkaus. Jumalan sanan peilistä näemme sen, miten suuresti rakastettuja me olemme. Itse Jumala kärsi jo ennen kuin hän lähetti poikansa maailmaan. Ei hän muuten olisi tullutkaan. No mitä oli kärsimys, jota Jumala koki puolestamme jo ennen? Se oli rakkauden tuska. Jotakin siitä tietävät vanhemmat, joiden lapsi kokee kipuja tai on lähtenyt väärälle tielle. Itse Isä, kaikkeuden Jumala, joka on armon ja myötätunnon Jumala, kärsii omiensa kanssa. Luemme, että autiomaassakin Herra teidän Jumalanne kantoi teitä kuin Isä lastaan koko sen matkan, jonka te kuljitte aina tänne saakka, siis luvattuun maahan saakka. Pelot ja huolet pienenevät sitä mukaan, mitä enemmän turvaudumme Jumalaan. Pitäisiköhän tämä sanoa uudelleen? Pelot ja huolet pienenevät sitä mukaan, mitä enemmän me turvaudumme Jumalaan. Jeesus on Golgatalla ottanut kantaakseen meidän suurimman kärsimyksemme, eron Jumalasta. Vain kärsivä rakkaus saattoi meidät pelastaa ja se kantaa meitä edelleen. Ainoa asia, minkä Jeesus vei maailmasta taivaaseen, olivat hänen haavansa. Niiden tähden kerran Jumalan valtaistuimen edessä on suuri kansanjoukko, niin suuri, että sitä ei kukaan voi lukea. Ihmisiä kaikista maista, kansoista ja heimoista, alkaen ristiryöväristä ja hänen jälkeensä kaikenlaisista syntisistä. Ja he huutavat suurella äänellä, pelastuksen tuo meidän Jumalamme, joka istuu valtaistuimella ja karissa. No niin, otetaanpa taas tämä peili esille. Kun jätän tässä itseni vähän sivummalle, niin näen muitakin ihmisiä. Näen teidätkin siinä. Ja sitten jos siitä peilistä oikein kauas katsoo, niin voi nähdä ihan itään ja länteen, etelään ja pohjoiseen muita ihmisiä. Ja yhdytään mekin siksi tuohon taivaassa olevien huutoon ja rukoillaan Jeesuksen kanssa rakkaidemme ja kaukanakin olevien Jumalan rakkaiden puolesta. Ja tehdään voitavamme, että ihmiset saisivat kuulla heitä rakastavasta Jumalasta. Emme ehkä säästy tässä tehtävässä haavoilta, sillä ne, joilla on elämässä jotain, minkä puolesta taistella, saavat haavoja. Arvokkaimpia asioita, mitä voimme elämässä saada, ovat Kristuksen nimen tähden saadut haavat. Ja sana sanoo, Jeesus pysyy ikuisesti ja hän pystyy pelastamaan ne, jotka hänen välityksellään lähestyvät Jumalaa. Hän elää iäti rukoillakseen heidän puolestaan.
Kanssamme oleva Jeesus on puolustaja, esirukoilija, eikä heikkoja huonoja soimaa. Hänen tähtensä me saamme nyt elämämme keskellä ja kuolema edessä luottavaisesti sanoa, Isä, sinun käsisi minä annan henkeni, sillä vihamies, kuka olisi niin voimallinen, että voittaisi sankarin sen, kuka voittaisi Kalkatan Herran. No niin, ja nyt lyhyt kertaus. On niin paljon puhunut, jotta eihän niitä muista enää. Jeesus rukoili ennen omaa kärsimystään helpotusta itselleen, mutta sitäkin enemmän Jumalan tahdon toteutumista. Opetuslasten taistelujen ja väkivaltaisen kuoleman edessä, ettei heidän uskonsa sammuisi. Vihamiestensä puolesta, että Jumala antaisi heille anteeksi. Kristittyjen yhteyden puolesta, niin kuin Jumala on Jeesuksessa yhtä, että keskinäinen rakkaus vallitsisi. Ja ennen Jerusalemin tuhoa, että sanoma hänestä saavuttaisi siellä ja koko maailmassa asuvat ihmiset. Mitä meillä lienekin edessämme, niin eiköhän meille näissä ole esimerkkiä, rukousaiheita, jotka antavat sisäisen rauhan ja rohkeuden elämään. Näitä miettiessä viime viikolla niin tuli myös tietysti tämä Isä meidän rukous sitten mieleen, meidän, ei vaan minun. Ja sitten huomasin, että siinä joskus voisikin rukoilla omakohtaisesti sitä rukousta. Ja se minua ainakin kosketti, kun otin omakohtaisesti. Onnistuttaisikohan me nyt, että minä aina sanoisin lauseen tästä ja sitten yhdessä toistaisitte perästä. Sopii. Isäni, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös minun elämässäni ja maan päällä niin kuin taivaassa. Anna minulle minun jokapäiväinen leipäni. Ja anna minulle minun syntini anteeksi. Niin kuin minäkin annan anteeksi niille, joita vastaan olen rikkonut. Äläkä saata minua kiusaukseen, vaan päästä minut pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja sitten minulla olisi vielä yksi asia teille. Vieläkö kehtaatte kuunnella? Nyt on paaston aika meneillään. Ja minulla on tavattoman hyvät paasto-ohjeet tällä paperilla. Niin minäpä ne luen nyt tässä teille. Paastoa pelosta, ravitse itseäsi uskolla. Paastoa epätoivosta, ravitse itseäsi toivolla. Paastoa kielteisistä tunteista, ravitse itseäsi rukouksella. Paastoa tyytymättömyydestä, ravitse itseäsi kiitollisuudella. Paastoa vihasta ja hätäilystä,
Ravitse itseäsi kärsivällisyydellä. Päästoa katkeruudesta. Ravitse itseäsi rakkaudella ja anteeksiantamuksella. Päästoa loukkaavista puheista. Ravitse itseäsi ystävällisyydellä. Päästoa pahantuulisuudesta. Ravitse itseäsi ilolla ja huumorilla. Ja tämä paasto kestää 365 päivää vuodessa.